Tervetuloa takaisin tänne Viikinlainen keittiössä kokkikouluun. Me ollaan täällä Gabriellan keittiössä ja ollaan jo valmistettu yksi menu ja nyt aloitetaan toinen. Ja tänään aloitetaan alkupaloista. Mitäs meillä on tänään listalla? No tänään ajattelin tehdä, kun ollaan vähän jo kevättä ja kesää kohti ollaan kovasti menossa, niin paistettua kampasimpukkaa ja sitten vähän muhennetaan siihen kukkakaaliin. Ja annos aina tarvii vähän semmoista rapeutta ja tämän suutuntumaa niin sanotusti, niin vaihdetaan sinne vähän mantelia, toki perusturvallinen salottisipuli sinne ja vähän sitruunankuorta. Aika tämmöinen kesäinen, yksinkertainen taas alkuruoka ja aika nopea toteuttaakin. Okei, kuulostaa tosi hyvältä. Lähdetään katsomaan, miten se valmistuu. Eli lähdetään valmistamaan paistettu kampasimpukka ja muhennettua kukkakaalia, vaahdettua mantelia siihen kaveriksi. Jos on hyvä tuuri käynyt ja siellä kalakauppialla on tuoreita kampasimpukkaa tarjolla, niin ehdottomasti kannattaa käyttää niitä. Mutta jos sieltä hyvin varusteltu kaupasta löytyy pakkasesta kampasimpukkaa, niin aivan vallan mainio vaihtoehto myös se. Mutta sitten kun käytät sitä pakkaskampasimpukkaa, ota ajoissa se jääkaappiin, sulaa, että se sulaa siellä rauhakseen vaikka yön yli ja sen jälkeen pakettista pois. Mutta kampasimpukat saa jäädä tähän hetkeksi aikaa odottaa ja tehdään sille sitä lisäkettä. Otetaan kukkakaali. Oikeastaan voi ihan raflisti leikata paloihin. Ei tarvi olla tässä kohtaa mitään nättiä nuppuja näiden kukkakaalien, koska kuulotetaan ne kattilassa, tilkasöljyä ja ihan vähän voita, pieni oliiviöljy, niin meillä on oikeastaan lisäke siinä valmiina. Näin. Laitetaan tähän isompaan kattilaan, nostellaan sinne joukkoon ja laitetaan siitä vähän, tässä on rypsiöljyä, mä laitan vähän oliiviöljyä, se antaa mun mielestä pikkusen vähän kivaa makua siihen. Noin. Ja kattila liedelle ja lisätään ihan muutama nokare voita siihen joukkoon. Jos tuntuu, niin voi laittaa vähän esimerkiksi vettä, ihan pieni tilkka, mutta aika kapeassa nesteessä sen ei tarvitse keittyä siellä tai uida siellä nesteessä mitenkään, vaan kuulotetaan pehmeäksi. Kuitenkin niin, että se olisi vielä maukasta, siinä olisi vähän purutuntumaa. Se lisäke tulee tuossa vähän niin kuin itsellään. Muistetaan vaan välillä vähän pyöräyttää sitä tosiaan, ettei se ole tarkoitus, että se ottaisi ruskistuisi tai palaisi hirveämmin, vaan ihan köykäisesti vaan. Ja tässä vaiheessa mä lisään sinne pienen suolan. Ja siinä se saa nyt hetken aikaa porista kaikessa rauhassa. Annos tarvii vähän, nyt kun me laitoin muhennettua kukkakaalia, vähän rapeutta sinne joukkoon, niin tästä hienotaan vähän salottisipulia. Tämä yksi kappale suurin piirtein riittää ja hienonnetaan se niin hienoksi kuin vaan menee. Ja sen jälkeen laitetaan tää salottisipuli kattilaan, laitetaan siihen tilkkaa öljyä joukkoon. Noin. Sipulit sinne. Ja laitetaan tässä vaiheessa jo kans sitten mantelit. Ja nyt näitä annetaan vähän kovempi lämpö kuin tuohon kukkakaalille. Nämä saa vähän niin kuin paahtua keskenään täällä kattilassa. Ja eikä unohdeta meidän kukkakaalia. No, pikkuhiljaa rupeaa ottaa, tää manteli ottaa väriä. Ja kun annos on keväinen ja kesäinen ja kun meillä on noin lisäkkeet hetken perästä valmiit, voidaan sillä välillä vähän hienontaa tuonne kukkakaalin joukkoon. Sitten kun se on valmis, niin vähän ruohosipulia. Saa siihen kivaa väriä. Nämä mantelit rupeaa olemaan valmiit. Siellä pientä ei tarvitse paahtaa ihan mustaaksi niitä mitenkään, vaan pientä sattumaa värimuunnosta on, niin se on ihan hyvä. Voidaan sinne
kanssa tässä vaiheessa vähän lisätä ruohosipulit. Raastetaan sinne vähän sitruunan kuorta vielä joukkoon. Antaa todella kivaa raikkautta sitten tuohon annokseen. Noin. Tää saa huilaa nyt hetken aikaa tässä. Meillä on 1/3 tästä meidän annoksesta valmiina. Mutta oikeastaan vähän kampasinpukan paistamisesta vielä. Mitä kannattaa muistaa, että ensinnäkin jos pinnat on niinku kuivat, sä oot talouspaperin avulla vähän kuivannut pintoja, monta oppikoulua, laitetaanko suola nytten tässä vaiheessa tai sitten vasta pannun jälkeen. Mä oon tottunut itse laittaa suolan tässä vaiheessa ennen kuin mä laitan sitä kampasimpukkaa pannuun. Ja ripotellaan päälle pieni suola. Käännetään kampasimpukkaa, että suolataan molemmilta puolin. Ja nyt sitten kun lähdetään paistamaan, niin laitetaan paistinpannu hyvin kuumenemaan. Pannu pitää olla kuuma. Ja me tarvitaan siihen paistamiseen öljyä, muutama pala voita ja sitten pieni sitruunan mehu ihan loppuvaiheeksi. Kampasinpulle sopii äärimmäisen hyvin myös timjami, muutama timjamioksa. Eli varataan tämmöiset ainekset itselle siihen ennen sitä paistamista, niin on sitten helppo toimia. Elikkä pannu kuuma ja nyt pannun pitää olla kuuma ja kaikki ylimääräinen hötkyttäminen ja kattelu ja vääntely, niin äyriäinen paistuu todella nopeasti ja kuumalla pannulla, jotta saadaan niin kuin mehukas hyvä lopputulos. Ja oikeastaan semmoiset pienet kompastuskivet ehkä tässä kampasinpukan paistamisessa on se, että me paistetaan sitä liian pitkään, jolloin se kypsyy liikaa ja siitä tulee vähän kumimainen. Eli varsinkin kun kampasinpukka on tuore, niin riittää, että sä oot paistanut kauniit kullaruskeat värit molemmin puolin ja lämpö on oikeastaan mennyt lävitse siitä kampasinpukasta, niin silloin se on valmista. Mut pannumelki, jos ei ihan savua, niin aika lähelle sitä. Laitetaan tilkka öljyä sinne pohjalle ja nostellaan kampasinpukat sinne kyytiin ja lähtee, niin kuin äänestä kuuluu, niin tirisemään saman tien aika voimakkaasti. Ja tässä vaiheessa annetaan paistua ihan kaikessa rauhassa. Ei käännellä eikä väännellä eikä kurkita sinne alle, että mitähän siellä mahtaisi niin kuin tapahtua. Te huomaatte sitten kampasinpukan reunasta, kun se rupeaa vähän niin kuin ruskistumaan samaa väriä, että se kääntö rupeaa olemaan aika lailla lähellä. Tuolla esimerkiksi näyttää aika hyvältä pikkuhiljaa. Nyt oikeastaan käännetään. Ennen kuin käännetään, voidaan laittaa tänne reunalle vähän timjamit jo valmiiksi. Ja sitten ruvetaan kääntämään. Hyvä paistopinta, kullanruskea. Siitä käännetään ne mahdollisimman nopeasti. Jos kampasinpukoita on paljon, pitää paistaa, niin kannattaa ehkä pienissä erissä paistaa se, jotta niitä on helpompi hallita sitä paistamista. Nyt kun oot kääntänyt, lisää vähän voita ja sitruunamehu joukkoon. Ja nyt voi pannua ottaa vähän pienemmälle lämmölle. Ja nyt tällä timjami-makuvoilla nostellaan vähän sen kampasinpukoiden päälle. Ja ehkä aavistuksen siinä kuvastakin huomaatte, että se lähtee kiinteytyy ja tuntuu suht pehmeältä kuitenkin vielä. Ja oikeastaan kampasinpukka on tässä vaiheessa valmis. Antaa niitä hetken aikaa odottaa siinä. Ei muuta kuin ruvetaan kokoamaan annos. Laitetaan kukkakaali pohjalle.
Ja mikä oiskaan sen parempaa kuin suoraan pannusta kampasimpukat. Herkullisen näköinen. Ja vaikka 3 per annos on aika hyvä määrä. Ei unohdeta tuota rasvaa. Ja nyt sitten meillä oli tää manteli, sitruunakuori, salottisupuli, vähän paahdettu paistos. Laitetaan sitä suht reilusti, saadaan kivaa rapeutta siihen annokseen. Ja koristellaan sitten vielä muutama pikkusalati lehti sinne joukkoon ja meillä on annos on sitten valmiina. Ja jos jotain pientä kastiketta tarvitsisi tähän näin, niin voidaan laittaa tuosta paistinpannulta paistovoita. Siinä on pieni sitruunamaku, hyvä kampasimpuka, aromit jäänyt siihen ja avot. Ei muuta kuin olkaa hyvä. Kiitos, että olitte mukana seuraamassa ja nähdään hyvän ruoan merkeissä Punaisilla laivoilla.